Maaleja Inter! Kallakoppi, kesä tulee kohisteen ja Veikkausliiga alkaa hetken päästä. Ei puhuta mitään semmoista loukkaantumista, mutta mikä se oma tilanne harjoittelun suhteen tällä hetkellä on? No nyt on päässyt tänne jo jengin mukaan kentälle. Sinänsä ihan hyvä suunta olla menossa. Oli aika pitkä yksinäinen rupeama tuossa, kun Impivaara uimahalli ja MTM kuntatalolla käytiin paljon. Ja nyt tosiaan viikon kaksi ollut tässä jengin mukaan kentällä. En ole ihan täyspainoisesti vielä mukaan, mutta jotain pystyy tekemään pallonkaan, niin se on aina positiivista. No miten ne pystyy pitämään itse kurissa, että se on liian kovaa nyt sitten? Mä luotan Edu ihan täysin. Että Edu on mulla tehnyt ihan todella tarkan ohjelman, mitä mä noudatan. Ja mulla on täys luotto siihen, että mä oon hyvissä käsissä, niin ei tässä tarvii itse oikein mitään sen suurempia miettiä. Että tekee sen, mitä Edu käskee, niin mulla on täys luotto, että mä oon ihan just kunnossa. No tosiaan tänään Inter oli treenaamassa täällä yläkentällä. Ja tää sulla on varmaan aika niin omalla tavallaan muistorikas paikka. No juu, täällä on kyllä tullut paljon pelattua. Että on jotain liigakapin matseja tullut ihan Interin kanssa pelattua. Ja sitten on Sinimustien kanssa pelattu kakkosta ja Tuton kanssa pelattu kakkosta. Ja jopa Oopun kanssa yksi peli taisi olla viime vuotta, kun oli pieni loukintakin niiden mukaan yhden pelin. Niin on kyllä todella paljon pelejä täällä, mutta ei täällä uudella alusta ole kertaakaan vielä käynyt. Tää vaikuttaa tosi hyvältä. Joo. No ainakin se tutomatsi silloin Tikkurilla vastaan olisi vuonna 2011, oli ihan häkellyttävä, hieno ylämummo ja peli alusti maali ja sitten Tuto voisi ottelun 3-0 ja kolmannen maalin tekijä oli Solmu ja ketä muita silloin pelasi sotanonisiin joukkoon interoittisi kavereihin? Meitä tuli silloin Tuton mukaan, Koposen Jere oli ainakin jotain pelejä pelaamassa, sitten tosiaan Solmu oli ja Joel Lehto oli ja siinä on nyt nää, ketä mä muistan. Tietenkin oli Kalle Parviainen yhden pelin. Niin Pati oli kans jo silloin alkuvuonna. Ja tämmösiä, se oli ihan hyvä systeemi, se toimisi ihan hyvin. Päästiin pelaa sinne, ketkä ei saanut peliaikaa vielä edustusjoukkueessa, niin päästiin sinne pelaa ihan hyviä pelejä. Ihan hyviä pelejä, vaikka se kausi nyt sit Tuton osalta tai meidän osalta ei sit mennyt ihan ruusuisesti loppuun. Mutta mua ja mä luulen, että me muitakin, ketä Interistä siellä oli pelaamassa, niin palveli kyllä siihen kohtaan erittäin hyvin. Joo. Sullakin viime vuonna, niin siinä kohtaa Jusku tuli taas se ikävä loukkaantus. Se lähti just peli hyvään lentoon ja tuli hyviä laukauksia ja muuta, niin sitä varmaan tänään vaan odotat, että lauot enemmän sitten taas niin kuin vanhan tapaan. Kyllä. Sitä nyt, että saadaan nilkka siihen kuntoon. Tiedän yhtään, mihin suuntaan se tällä hetkellä lähtee, jos mä potkasisin tuon nilkan, mutta eiköhän se kesä sitten taas lähde sinne, mihin pitääkin. Ja ropsiottelu on jo aivan hetken päässä. Se on, siihen on enää vähän reilu viikko, että katsotaan nyt, missä kunnossa mies on siinä kohtaa. Kiitos sulle, hei. Kiitos paljon. Maaleja Inter!